not hearing nothing. Ah, il vitto si è sopravvivente. Ancora. Anyone else? Zitto, mix selected what happened.
Seriflexaus. I'm about to kill Joy. Cosa una gay is? Di meglio questo? Yep. Et sillä oli 1000 pistettä mua lähemme. Koska mä en edes tehnyt enää mitä tossa lopussa. No, mut meillä käy 1000 pistettä.